en oo ensimmäisenä. No niin, kuka, kuka on tässä ensin? Minä. Lennä. Anna pannaa. Alas, että pääsee tapaan. I'm getting up to the sky, man. Voi saada kaikki tanssivat. Tapoit niitä! Jokinen, pistäisin sinun nää vauhtia, tai 12 pistää sun toisen siiven palaseksi. Joo, mä menen koneen hyvittää. Kun kaikki on ilmassa, niin otetaan ilma tästä. Lennän nykäsen Matti, lennä. Mites tää onnistuu? Tehdään flops down. Wiiu! Mistä sä ammut flyoja? Jär. Joo. Höyheni! Metsä! Metsä! Let's go, let's go, let's go! Mene! On me, Marines! Kato nyt, kun mä käännän ton suuntaan. Flaps down! Missä oot sun perässä? Mä yritän lentää muodostelmassa. Ää, niin. Tähän mä voin lentää suorassa. Wow! Tuu mun vasemmalle puolelle. Tässä on. Mä saat siellä. I'm in the Pitäis varmaan. Mä oon kirjoittu kiinalaiset ming ohjus. Ehkä ne suostuvat lukittumat omaa amerikkalaiskoneessa. Painoit sä oikeita niinku hiirtä itseasiassa? Painon, painon. Ai, muu osu. Joku ampui minun ohjuksen! Missile! Osuiko no niin. Sun tykillä? No joo. Nyt meni mun kone. Laitetaan suu syöksiin menneen. Kuinhan on ilma tästä oli jäänyt. Täällä on yhtä ehjää. Haindi vastaa A-kymppi, kumpi voittaa. Törkeetä. En mä yrittänyt tappaa sen. Ei! Mitä? Yks lauka. In Soviet Russia, we shoot down American jets with our helicopters. That was fucking stupid, man. Mä teen kohta parantoon. Hindi tulee. Ja sit mä teen semmosen loopin. Niin, tässä on T-55. Missä? En mä tiedä. No, ei saa. Se on meidän puolella. Niin, vankin, kun me ollaan independentia. Kattokaa tätä. En mä näe mitä. Tässä kesti tuntikausia tän toimintaan. Mä näen vaan receiving ruudun. Tän saamiseksi toimimaan kesti tuntikausia. Minkä? Tän jätkää kostelee ne tasella. Aha. Ja sit tässä on Dimitri kertomassa meille juttuja. Moi Dimitri. Miks se rukoilee? Ei kun se niinku puhuu tolleen juonikkaasti. Mennäänkö se panssarivaunu? Ei kun mennään nyt ulos. Mä en muuten voi näyttää mun taiteen. Mennäänkö teen sieltä kakkosen? Mennäänkö... Mä vienä, mitä? Mennäänkö ohjusristeilijä? Pääseekö tohon oikeas kyytiin? Tietenkin pääsee, mutta... Voiko sitä ohjata? Mitä tää tee? Ei. What the fuck? Lentä miten sieltä kakkoa. Onks niissä Little Bird sisällä? Ei kun niissä on se lentävä kyllä sisällä kaikissa. Sisällä. No ja katso tulivoimasi. Mä pidän kyllä enemmän kuin ilmatoiminta tykkää. Si haivoin nyt niinku oikeesti. Kuka mun vieressä? Panssarivaunu. No omia tankkeja. Mitä kello muuta? Miks sulla on NVG:t päässä? Koska mä en näe muuta mitään. Oh my god. Okei, kyllä mä näen, mutta näet siis.
ja Shiyan. Oho. Me jätin Gage alas kohta. Wow, täällä putoaa. Noniin. Nein Gage meidät alas. Ulos kohta. Okei, tota toi Hindin ei ois pitänyt tappaa meitä. Shiyan. Se sanoo machine gun ja sit toi alkaa ampua. Koska se käski tuota konekiväärin miestä ampumaan. Wow! No nyt ei taida Hindiä enää saada ammusta. Nyt et olis tästä Hindiä. Oh my god. Ei se yhti tulittaa meitä. Target that chopper at 2-2. Eikä se tuhannu sitä rakennusta jos koska. Nyt tuolla se Hindi. Tehtävästä tulee... AAAAAAA! Alla kiinnissä vielä! Vittu! Jätti kitsi murjaa. Mä jäin tänne. Hiilatkaa mua! Hiilatkaa mua. Uh-oh. Chapeau de la banaza. Chapeau de la per. Seek and destroy. Mitä? Mä pahoillani, mä pahoillani. Mitä vittu? Ai tää joku tämmö? Ja fuck. Odottakaa.